Tänään vieraillaan Ravintola Passiossa. Idea Passiosta syntyi Jussi Hukkasen ja Jesse Vottosen ajatuksesta vuonna 2012 ja ravintola avattiin Helsingin Kalevan kadulle vuonna 2014. Passiossa suhtaudutaan ruokaan tunteella. Ei vaan tarjolla annoksia, vaan elämyksiä. Passio tarjoaa 3 ja 5 ruokalajin yllätysmenuja illallisella. Se yhdistää modernin pohjoismaisen ja perinteisen ranskalaisuuden sekä rennon tunnelman yhdeksi kokonaisuudeksi. Aito intohimo näkyy jokaisessa suupalassa ja yksityiskohdassa. Tunnelma on samaan aikaan ylellinen ja rento, eli aivan kuin olisin tullut ystävien luokse, jolla on poikkeuksellisen hyvät kokkaustaidot. Minulle ei tarjottu ruokalistaa valintojen tuskaksi, vaan päinvastoin. Täällä he tekevät päätökset puolestani. Jokainen lautanen, joka eteeni tuotiin, oli kuin yllätyslahja. Annokset oli huolella valittu ja tasapainotettu. Viinit täydensivät makumaailmaa täydellisesti toimien kuin ajatus ruoan rinnalla. En joutunut jännittämään, mitä seuraavaksi tulisi. Se olikin tässä parasta. Passiossa käynti on elämys, joka jää taatusti mieleen. Suosittelinkin tätä kaikille kulinaristeille. Oot sä käynyt Passiossa?